Täällä messulla näkyy paljon yksityisiä huoneita. Teillä on esitelty koko piha. Minkälainen idea sen takana on? Tässähän on esillä nyt rakennettu vähän niin kuin pihapiiri, eli kuviteltu merenranta tai järvenrantapaikka, jossa asiakas rakentaa erikseen pienen rantamökin ja erillisen saunan ja mahdollisen erillisen nukkuma-aitan. Ja tällaista pihapiiriähän voidaan laajentaa myös jälkikäteen, eli jos hän haluaa esimerkiksi mökkiin lisätilaa vuoden päästä tai kahden vuoden päästä, niin tämä moduulitekniikka mahdollistaa sen, että mökkiä voidaan laajentaa myös tulevaisuudessa. Se voidaan laajentaa tulevaisuudessa, tehdä jatkosuunnitelma tai jo etukäteen otetaan huomioon, että tämä mökki tulee jatkumaan johonkin tiettyyn suuntaan sillä tontilla. Minkälaisen etun antaa tehtävällä valmistus? Meidän idea on siinä, että yleensä mökki rakennetaan mieluummin tehtaalla valmiiksi, kun rakennetaan paikan päällä. Ja nyt kun tultiin tänne messuille, niin ei nähty mitään tarvetta rakentaa myöskään näitä rakennuksia täällä paikan päällä, vaan on tehty tehtaalla täysin valmiiksi. No ensinnäkin me emme ole säiden armoilla, eli on aivan sama sataako vettä tai räntää, niin pystytään rakentamaan laadukkaasti, kun se tehdään tehtaassa sisätiloissa. Ja myöskin rakennustarvikkeita ei tarvitse kuljettaa yhtään ylimääräistä tarviketta tontille, kun rakennus tuodaan kokonaisen. Minkälaisia materiaaleja käytätte? Me tehdään kaikki aina hirrestä. Katto tehdään huopa. Kuinka suojelette puuta? Pintakäsittelyssä me käytetään tällä hetkellä Tikkurilan tuotteita ja kun tämä rakennus lähtee tehtaalta, niin rakennus on erittäin hyvin suojattu ihan täysin ulkopuolelta. Eli vaikka sattuu vähän huonommatkin ilmat, kun tätä rekalla tuodaan kohteeseen, niin rakennus säilyy aina puhtana ihan perille saakka. Kuljetuksessa pituus ei ole noin iso kysymys kuin leveys. Saako kuljettaa taloa, mikä on 6 metriä pitkä ja 6 metriä leveä? Leveys tietyllä tavalla tuolla tien päällä aiheuttaa tietysti ongelmia, mutta meidän mallistohan perustuu joko peräkkäin tai rinnakkain tehdyistä moduleista. Eli kyllähän me useampia moduleja peräkkäin laittamalla saadaan rakennukselle pituutta ja useampia rinnakkain laittamalla saadaan leveyttä. Ei se ole mikään ongelma myöskään sen suunnittelu- ja tilankäytösuhteen. Kuinka monta eri suunnittelua te tarjoatte? Meidän suunnittelu tapahtuu tuolla meidän tehtaalla Pyhännällä ja tämä koko mallisto on meidän oma suunnittelua. Koko meidän mallisto perustuu noin 200 erilaiseen moduuliin. Eli näitä moduuleita yhdistämällä voidaan jokaiselle asiakkaalle räätälöidä juuri sellainen malli, minkä asiakas haluaa. Meidän ideamme on myöskin se, että me teemme asiakkaalle koko mökin yhdellä sopimuksella perustuksista täysin valmiiksi kokonaisurakka. Saako asiakas itse päättää, minkälaisen taloa hän saa? Totta kai kyllä, että kaikki mallit, mitä me loppujen lopuksi asiakkaalle toimitetaan, niin on hyvin pitkälle niin kuin asiakkaan mieltymysten mukaan räätälöity kuitenkin. Eli vaikka meillä on tietty moduulimallisto olemassa, niin sitten siihen räätälöidään ne asiakkaan toiveet, jossa huomioidaan se tontin sijainti, minne suuntaan ikkunat halutaan, missä on ovet, minne tulee terassit, minkä kokoisia huoneita pitureltaan tehdään, iso tupa, pieni makuuhuone vai iso makuuhuone ja pienempi tupa ja näin poispäin. Että kaikki nämä mallit loppujen mitä toimitetaan, ne on aika yksilöllisiä. Messuilla näkee paljon perinteistä. Mihin suuntaan te luulette huviloiden suunnittelu kulkee? Kyllä tänä päivänä paljon myydään myöskin perinteistä, mutta totta kai tällaiset modernit, niin mitä iäkkäämpää ostajakuntaa, niin sitä perinteisempää. Ja minun ikäluokka ehkä ostaa sitten jo pikkusen modernimpaa ja tämän tyyppisiä rakennuksia kuin meillä täällä on esillä.